Moikka kaikki, ja se on Snow Girl täällä. Anteeksi, mä sotken vähän kameran kanssa nyt vielä. Noin. Joo, siis se on Snow Girl täällä, ja tänään te olette toivonut multa tämmöistä kilpikonna-videota, ja mä ajattelin nyt sen teille toteuttaa. Eli kilpikonnathan siis, mullahan on kaksi kilpikonnaa. Kille ja Nappi. Ja nyt mä kerron tässä videossa, minkälainen on mun päivärutiini heidän kanssaan. Ja muutenkin faktoja kilpikonnasta. Nauttikaa videosta! Ja miksi mä en osaa lopettaa näitä klippejä? Jos kilpikonnat haluaa jakaa karkeasti kahteen luokkaan, on olemassa maa- ja vesikilpikonnat. Sitten löytyy useampia erilaisia alaluokkia. Eli vesikilpikonnissa yleisimmät on esimerkiksi punakorvakilpikonna, jota näkyy esimerkiksi useasti lemmikkeinä. Sieltä löytyy myös suokilpikonnat ja erilaiset esimerkiksi karetta, nahkakilpikonnia, mutta niitä ei pidetä enää. Punakorvakonnat on yleensä lemmikkeinä, nämä muut on vähän eivät niin lemmikkejä, koska ne kasvavat yleensä melkein 10 metriseksi ehkä. Täytyy tarkistaa. Mutta monta siis metriä pitkiksi kilpikonniksi, niin niitä ei oikein lemmikkeinä voi pitää. Sitten maakilpikonnista. Mulla itsellä on noin nelivarvaskilpikonnat. Ja nimihän tulee siitä, että niillä on neljä varvasta, neljä varvasta, joissa on todella aika paksut kynnet ja pitkät kynnet. Ja kilpikonnista voisi sanoa sen, että ravintona maa- ja vesikilpikonnissa on se, että vesikilpikonnat syö lihaa. Ne syö esimerkiksi kalaa, sitten esimerkiksi toi alligaattorikilpikonna voi myös syödä pienempiä kilpikonnia tässä. Kannibalismia? Ei, mutta se on ainut kilpikonnalaji. Sitten ne voi syödä myös meduusoja ja sit ihan perus karettakilpikonnatkin esimerkiksi syö ihan tätä levää. Ja mitä maakilpikonnat sitten syö? No ei ainakaan lihaa. Ne on nimittäin täysin kasvissyöjiä. Sen takia niiden kakkakaan ei haise. Fun fact. Ja mitäs näistä kavereista voi sanoa? Mä katson Killeä tuolla lämmittelemässä, niin tuossa on mun lattialla, että mä esittelen heidät kohta sitten. Niin vesikilpikonnat ja maakilpikonnat eroavat myös ruokavalioltansa, että usein myös aika paljon ulkonäöltään. Tai noin eroavatko paljonkin. Vesikilpikonnilla on räpylät ja yleensä niillä on paljon perävemmät ja pisimmät kynnet. Ja ne on aggressiivisempia luonteeltaan kuin esimerkiksi maakilpikonnat. Maakilpikonnat saattaa sietää jotain käsittelyä, tai ainakin meidän kilpikonnat tulee ihan välillä hakeutuu siihen syliin. Mutta en ole kauheasti kuullut, että esimerkiksi nämä vesikilpikonnat hakeutuisi esimerkiksi lemmikkeinä ihan syliin. Saattavat olla ystävällisiä ja riippuu kilpikonnasta myös tosi paljon. Mitä sitten on hyvä tietää kilpikonnista, jos haluaa niitä lemmikiksi esimerkiksi? Jos sinä siellä ruudun takana olet miettimässä, että hei, minäpä haluan kilpikonnan lemmikiksi, niin tässä on pari juttua, mitä on hyvä tietää niistä. Eli ensinnäkin mieti tarkkaan, minkä kilpikonnan sä haluat. Siis haluatko sä maa vai haluatko sä vesikilpikonna? Näillä on nimittäin suuria eroja. Vesikilpikonnassa sun pitää hankkia todella iso akvaario niille. Ja sun pitää varustautua siihen, että sun pitää sisustaa se akvaario. Ja siihen akvaarioon menee rahaa, eli et haluaa rakentaa sitä itse. Ja ylipäänsäkin sen ravinto on sitten tosi erilaista, ja vesikilpikonnat on sitten erikseen. Mä en tiedä niistä ihan hirveästi, koska ei ne ole lemmikkeinä ollut, mutta nämä on ainakin ne, mitä sun kannattaa ensin hankkia. Ja tietenkin se, että sun pitää vaihtaa sieltä, putsata sitä terraariota, oliko nyt päivittäin vai joka toinen päivä, korjatko, jos on väärässä. Ja sun pitää tarkistaa, että se ei ala haisemaan, mutta se siitä vesikilpikonnista. Mä voin kertoa noista mun veitikoista, niin mitä mulla on. Eli mullahan on niitä tosiaan niin kuin videon alussa noin kaksi kappaletta. Ja mitä niiden suhteessa on. Eli ensimmäinen on ehdottomasti se, että joka ikinen kilpikonna, ne on yksilöitä. Usein mä oon kuullut tätä monesti, että kilpikonnat kaikki samanlaisia. Ei, kilpikonnat on yhtä hyvin kuin joka ikinen eläin. Ne on täysin oma persoonansa. Meillä esimerkiksi Kille, joka on se isompi, on paljon rauhallisempi kuin Nappi, joka on poika, ja se on ärhäkämpi. Ja muista, että jotkut kilpikonnat, kuten meidän kilpikonnat, ne rakastaa siis sitä, että ne saa olla sylissä, ja niitä voi helliä ja paijata. Mutta eivät kaikki kilpikonnat. On nähnyt tapauksia, jos kilpikonna on erimmäkseen omissa oloissaan, ja luonnossahan ne on vähän semmoisia yksin eläjiä, erakkoja omalla tavallaan. Ja sitten kakkosjuttu oman luonteen ja oman kiinnostuja oman hellyysjuttuunsa mukaan, jos katsotaan siis sitä, kuinka paljon sitä läheisyyttä, niin on ehdottomasti se, että kilpikonnat ovat pitkäikäisiä.
Eli ne eivät ole koiria tai ne eivät ole marsuja, jotka kuolevat parissa vuodessa ja koiratkin elää jotain 10 vuotta, vaan nämä kaverit saattavat elää saman verran kuin te itse. Eli ne saattaa hyvinkin elää 80-vuotiaiksi. Ja kotioloissa ne ei ehkä elä, ne elää sen 60-70 parhaimmillaan. Saattaa elää vielä pidempäänkin, jos niitä hoidetaan hyvin, mutta tämä on suunnilleen se. Eli ne elää yhtä melkein yhtä kauan kuin ihminen itse. Ja tämä on usein kilpikonnalle tosi huono juttu siinä. No ei se nyt huono juttu ole, mutta tämä johtuu ihan, tämä johtaa usein siihen, että niistä tulee kiertokonnia. Oho, tämä elikin näin vanhaksi. No ei me sitä jakseta, annetaan eteenpäin. Ja näin ne eivät saa koskaan pysyvää kotia. Ja se on niille tosi surullista, koska ne stressaantuu ihan hirveästi siitä, kun niille jatkuvasti nutuu uuteen ympäristöön tai uusia ihmisiä ja muuta tämmöistä. Sitten kolmanneksi mä sanoisin, itse olen tätä mieltä, että älkää ottako lapsiperheisiin. Tai ainakaan, jos on kauhean pieniä lapsia. Koska lapset saattaa, niin kuin, ne saattaa koputella niiden kuoria ja muutakin. Vähän niin kuin näplätä niitä sellaista, mistä ne ei välttämättä tykkää, koska kuori on tunteva osuus, jos sattuu, jos sä koputat sitä. Älkää tehkö niin. Ja muutenkin musta tuntuu, että kilpikonnat ei ole niitä ensimmäisiä, mitä sä hommat lapsiperheet, pienen lapsiperheisiin. Esimerkiksi 5-5-vuotiaiden perheisen ei kannata ottaa. Ja jos jollakin on, jos on saatu toimimaan, niin hieno juttu, mutta itse en suosittele. Ottakaa niin, että ne lapset oikeasti tietää, että nämä ei ole leluja. Nämä ei ole mitään sellaisia, että ne sietäis ihan kauheasti sitä, että sä kiskot esimerkiksi hännästä tai, no niillä on pienet hännät, tai koputtelen kuorta tai tulee muuten ärsyttämään. Ne eivät tykkää siitä. Neljänneksi, ne ei ole koiria. Tätä mä oon liian monta kertaa tavannut. Ne ei opi sisäsiistiksi. Ne eivät tee, mitä sä käsket. Ne ei esimerkiksi istu. No se on niille vähän mahdotontakin. Mutta myös ne, että ne ei istu. Ne ei tottele sua. Eli on, jos kilpikonna kakkaa matolle, sun on turha huutaa sille siitä, koska se ei kuitenkaan sitä ymmärrä. Ja muutenkin, nää usein mä kuulen, että kilpikonna tuli syöpöä, kun ne on lapsia. Tai siis vauvoja. Kyllä, ne on kilpikonna on vauvaan semmoinen tämän kokoinen. Eli vähän pienempi kuin oma kämmen. Ja ne on silloin tosi söpöjä, mutta kun se kasvaa, ja mun mielestä ne on edelleen tosi ihania, mutta usein huomataan sitten se, että ne ei ole mukaan ole enää söpöjä. Se ei ole koira. Se on kilpikonna. Huomaa ero. Ja nyt, anteeksi, noin, nyt väsätään taas sitten mielenkiintoisempaan aiheeseen, eli pääsemme tutustumaan meidän kaksikkoamme. Eli aloitetaan ihan siitä, että nyt on lämmittelyaika ja mä näytän teille meidän pikkukilpikonnat ja kerron niistä vähän tarkemmin, minkälaista on heidän kanssaan asua ja olella. Joten tää nyt on tämmönen my day, puoliksi en tiedä mikä, en tiedä. Mutta joo, mennään nyt. Mä otan teidät tälleen mukaan ja nyt mennään tervehtimään Killeä, joka lämmittelee täällä näin. Hän on hiellä. Kille kulta. Näytäs vähän naamaaski. Kato. Siinä hän on. Hän ei ole ihan mikään suurin kameran ystävä. No, nyt mennään sitten katsomaan sitä toista nappia, joka on täällä toisessa huoneessa. Anteeksi, nyt tulee vähän. Hyvä vinkki on myös se, että jos sulla on koiras ja naaras, niin jos ne tiedät, että ne ei tule toimeen ja yleensä ne ei tule, niin siinä tapauksessa pistä eri huoneisiin. Ja samoin myös kuoras ja koiras, ne kaksi tappelee varsinkin tosi paljon. Mut nyt me löysimme meidän kilpikonnamme. Hän on tuossa noin. Siinä niin. Ja minkälaista on sitten olla kilpikonnan kanssa? No aloitetaan siitä, että sä etit niitä varmaan ensimmäisenä. Etsiminen on ensimmäinen asia, mitä kilpikonnan kanssa kannattaa tehdä. Ja tällä mä puhun sitä, että koska nämä ovat näin pieniä, niin aika usein ne myös katoilee. Jos sä pidät esimerkiksi kilpikonnaa vapaana täällä huoneistossa, niin kuin mä pidän, niin se johtaa siihen, että sä etit niitä luultavammin jossain vaiheessa joko ruokailun merkeissä, tai sit sä etit niitä jossain, esimerkiksi sä haluat paijaa niitä ja huomiota niiltä, niin sä etit niitä. Ja ne saattaa hyvinkin mennä sängyn alle, pöydän alle, sun laukkuus ja itse asiassa kaikkeen, minne vaan mahtuu ja myös paikkoihin, mihin ei mahdu. Portaan alla saattaa olla, ne saattaa olla sun vaatekaapissa, mutta sängyn alunen on niiden lempipaikka ainakin täällä näin.
Eli joo, mä en ole koskaan näyttänyt kilpikonnaan tämän lähempää, mutta tässä on meidän siis nappi. Kuten näkyy, huomaatteko, tämä on uhittelua. Tätä kutsutaan uhittelemiseksi. Nappi heiluttaa silloin päätänsä, koska hän luulee, että tuossa on toinen kilpikonna, joka matkii häntä. Ja just tämän takia. Ja parhaimmillaan nämä urokset saattavat olla sellaisia, että ne suuttuvat ja saattavat yrittää purra sitä toista. Juu, älkää kysykö, nappi on monta kertaa yrittänyt näyttää esimerkiksi omaa peilikuvaansa, ja tätä mun kameran näyttöäkin on monta kertaa tullut näykityksi. Nappi on suunnilleen 22-vuotias, iästä emme ole varmoja ihon, mutta kuten näkyy, terve nuori uros. Ja mistä sä tunnistat uroksen ja naaraksen? On niiden hännästä. Kuten näkyy, napilla on pitempi häntä, ja kun kohta menemme käsittelemään killeä, huomaamme, että hänellä on lyhyempi häntä. Nappi on luonteeltaan vähän enemmän vauhdikkaampi ja erittäin ärhäkäs, kuten näkyy. Ja touhukkaampi ja sukukypsempi. Se haluaa paritella killen kanssa. Nappi, miten nyt sanotaan, on myös rohkeampi kuin kille. Se ei pelkää niin paljon ihmisiä, esimerkiksi vieraita ihmisiä, vaan kun esimerkiksi mun kundikaveri tuli tänne käymään, nappi oli ensimmäinen, kun tuli tervehtimään ja sanomaan, katsomaan silleen, kuka sinä olen, kuka sinä olet, sinä et ole tuttu henkilö. Noin, hänellä on niin netit silmät, voi pikkuista. Joo, kille on sitten meillä ujompi, hän ei paljon tule näytillä. Mutta joo, mennäänpä nyt katsomaan sitten meidän pikkuista killeämme puolestaan. Joo, kuten huomaatte, minä olen palannut tänne meidän huoneeseemme. Ja tässä saanko esitellä meidän tyttömme. Kille on noin 28-vuotias lääkärin sanoma, ja kuten näkyy, hän on hieman arempi. Kille on suhteellisen isompi kokoinen kuin nappi, ja tässä sitten näyttää vähän yleissilmäystä hänestä. Terve, tytteli. Katsotaan, mitä Killa sanoo omassa kuvastaan. Kuten näkyy, nätti tytteli. Killa, mistä tiedät, mistä huomaat, että hän on tyttö? Killa nyt painaa tässä jonkin verran, kuten näkyy, niin katsotaanpa, saisinko mä nähdä. Noin, kuten näkyy, hän on hyvin iso. Joo, anteeksi, poikkasi äsken. Jos otamme nyt Killen tästä ylös, hetki, anteeksi. Hän on hieman nyt vastahakoisella, huomaamme, että Killellä on paljon pienempi häntä ja aika paksukin. Anteeksi, kulta, laitetaan sinut takaisin. Sitten pieni juttu. Kilpikonna ei saa ikinä kääntää väärinpäin. Niiden keuhkot nimittäin ovat tässä kohtia. Ja ne tukehtuvat, voi pikkujen, älä karkoo, en minä sinua saa tuutaa. Laitetaan ja annetaan olla näin. Kilpikonnat lämmittelevät suunnilleen sellaiset, kille lämmittelee sellaiset 7 tuntia saattaa, ja nappi saattaa sitten 4-5 tuntia lämmitellä. Ja no, tässä ovat kaksi, eivät kohde suluisia. Kille varmaan on silleen, miksi helkkarissa sulla. No niin, meidän filmitähtemme haluaa pois. No, annetaan hänelle mahdollisuus lähteä pois. Ei häiritä häntä enää. Hei, kiitos kun katsoit videon. Tilaa, jos oot uusi. Ja muistakaa painaa sitä tykkäysnappia. Ja kiitos 174 tilaajasta. Oota ihan parhaita! Ja terveisiä myös Killeltä ja Napilta. Jos haluatte joskus lisää tämmösen dokumentti kautta tieto pätkän, niin kommentoikaa alas ja kertoo, onko teillä oma kilpikonna ja mikälainen heidän kilpikonnamme on. Sitten viimeinen juttu. Minä sain kommentin, jossa kysyttiin, että ovatko kilpikonnat minulle kuin sisaroja ja veljä, niin tähän minä vastaan. Minun sen killeen nappia vihkillä minun. Eli, ja minulla ei ole sisaruksia. Joten kiitos kun katsoit ja nähdään sitten seuraavan videon parista. Hello!